Parker. Let's go. Mene tää peliä pelata. Tästä. Rightclickista lämää tolleen paskasti ja sitten oikeesti se ampuu. Ja... Oh fucking hell. Me ei päästä eteenpäin enää, mä blokkasin ton vahingossa. Voiks täs hypätä? Miten täs hypätä? Hitaasti. No, näy yhtään mitään. No voi... Nice. Se oli siinä. I'm gone. Ja sit Kim. Mulla oli puol HP, puol baari HP jäljellä. Kim on vähän tollanen. Siis mitä? Ammuiks mut taas vai? Se tapoi mut kokonaan. Mitä vittua? Mä en muista chargeria ja sit sä kuolit vai? Mulla on mustavalkoinen kuva. Mä sä kuolet, jos sä vet nyt tää. Tsekkäs mun kuva. Kumpi on parempi, shotguni vai Uzi? Uzi. Mä shotgun on kovaa, koska... Mutta ei sun kannata ottaa haulikkoa, kun sä tapat kaikki. Okei, mä otan tää haulikon sitten. Haulu jotain sen auto haulikon. No tapoit sit sen, nyt sä kuolet. No ei kuolet, kun ei se johtaa mua. Mä et nyt kädetään tänä. Etkä vaan juoksee tonne yksin. Et se vaan huu. Mä en tiennyt, että vitsi tappaa tässäkin yhdestä. Mä en ois tiennyt, että tossa oli vitsi. No et sä mikä kuullu sitä? Vitsi sä oot kuutella kyllä yhtään. Mä kuulin sen tuolta ylhäältä asti. No, jos siitä kuuluu joku pikkunen ääni, niin se huutaahan se, se itkee koko ajan. No en mä kuulu sen. Kuuluu vaan. Ei! Se oli siinä. Kim, Kim, ammu se, ammu se. Mä yritän. No sä ammut ihan eri suuntaan. Fuck. Got some pills here. No vittu sä oot kyllä yks tyhmä. Oh! Niin saipa. Pills here. Ei saa, kyllä näkee käydä niin syy. Oh, mä heitin sen alles! No vittu sä oot seikki. Sä oot käydä ihan ite hakemaan. No se on vaan siinä. Ottakaa se! Täällä vittu! No mitä se tapas mun Kim? No ku help, help! Help, help! No oikeesti! Mistä? Mit? Vittu kun sä juoksit siihen eteen. No älä ammu jos mä oon sun veit. No mitä? Sit sä kävelit eteen? Eikä kävellä. No mitä? Sit sä kävelit eteen? Tuo coach otti vaan noin kaikki pillsit tosta noin. Se otti ne toiset pillsit, veti ne vaan ite ja sit, no niin, sit se veti ne molemmatkin pillsit. What the fuck? No ui saada. Vittu toi sun naurus. 13 kani... ei. Jokaisessa kanisterissa on joku vittu yksi tilkka siellä niin pohjassa. Oliks tossa kaikki?
Joo, tulkaa nyt alas äkkiä. Oh fuck, täältä tulee tyyppää. Nosta joku yksikö, tuolla. Autolla. Wait for me! Autolla. Missä sä oot? Nice. Eka ala vittu. Sitten lesää sitä ajan.